noita Turku Films, tässä on Mysterio. Mä en ikinä kerro nimeäni. Mä oon Dude. Tos on. Joo, mä oon Deadman. Juu, Ja tuolla on Iito. Moi. Iito ei taho kertoa nimeä. Juu, me tehdään näyteltyjä videoita. Sitten me tehdään musiikkivideoita, pelivideoita. Ja mä menen ainakin Lappiin kohta. Saan kunnon kameran syntymäpäivälahjaksi. Mä luulen, että Mysterio. Joo, mäkin oon menossa. Niin, mä en oo ihan samaan paikkaan tulossa, mutta mäkin menen tuonne Lappiin ja mä siellä lähdetään kuvata pari lasketteluvideoita. Mä oon nyt pääsiäisenä menossa tonne Jyväskylään ihan just siis parin päivän päässä. Ootko? Niin mun kaveri, ei kerro sen nimeä, niin kuvataan sen kanssa, sillä se on tehnyt aikaisemminkin lasketteluvideoita sellaista. Niin. Ja muuten, jos teillä on toivomuksia videoista, niin laittakaa kommentteihin, tai jos haluatte haasteita. Siellä on esimerkiksi, että vaikka syö 10 Brain Blastersia, Lemonade esimerkiksi. No, onks tää piilomainontaa? No, en mä tiedä. Tää on vaan kivaa kertoa hyvistä. Joo, ihan sama. Joo. Ja no, se olisi taas. Moido!